Siinä se nyt on. Saari. Just oikea paikka sun tapaiselle pikkupaskiaiselle. Hoidetaan tämä virallinen osuus sitten. Mitä sä kyyläät? Miltä se tuntuu? Ollaan luokiteltuna toivottomaksi tapaukseksi jo 13-vuotiaana. Vedä käteen, saatana mulkku. Eikä sua pelota. Ehkä me saattaisi vähän sohasta mitään. Ei kai. Kato. Niin, halo, here, oota. Sehän on vittu kuin joku kilpikoima. Mitä? Sosiaalitoimen tuki lakkautetaan keväällä. Käyttämistäsi kasvatusmetodeista ja liiallisesta ankaruudesta liikkuu liikaa huhuja. Se on sokea, sillä ei ole ruoansulatuskanavaa, eikä se kykene selviytymään ilman ihmisen huolenpitoa. Toukka, jota kutsutaan myös nimillä silkkimato tai silkkiäinen, 7-8 senttimetriä pitkä, kalju, harmaa ja... Mikäs Simolaa naurattaa? Ei mikään. Ei mikään. Tuli vaan mieleen. Mikä tuli mieleen? Ei mikään. Ole sitten hiljaa. Ja se syö ravinnokseen valkoisen Ollaas nyt hiljaa. mulberipuun lehtiä. Jos jotain menee pieleen toukan kotelovaiheessa, niin perhosta voi tulla mustahko tai tummatäpläinen. Anteeksi, saisiko esittää kysymyksen tähän väliin? Joo. Olisiko sulla kuvia niistä mustista 8-senttisistä toukista vai onko ne kenties niitä valkoisia toukkia paljonkin pidempiä?